Yksi matkailijoidenkin suosimista reiteistä vie Retimnonista kohti Messaran tasankoa. Reitti vie monien nähtävyyksien äärellä ja se on maisematie-vaihtoehto pohjoisrannikon moottoritielle, varsinkin jos aikoo ajaa kauemmas itäiselle Kreetalle. Lähdemme tälle lyhyelle lokakuiselle matkalle liikkeelle Mixorrouman kylästä, joka sijaitsee reilun puolen tunnin ajomatkan päässä Retimnonista. Allamme juoksevan asfaltin sijasta tarkastelemme enemmänkin sitä, mitä kaikkia ympäristö tällä reilun 30 kilometrin mittaisella matkalla tarjoaa. Tämä reittimme on matkailijoiden suosima, eikä sen varrella olevat kylät ole hiljentyneet aivan kokonaan. Toisaalta Messaran valtavat viljelmät takaavat töitä etenkin sadonkorjuuaikaan, ja tässä ohitamme vajaan 100 asukkaan Darivianan kylän. Monet nuoremmat kylissä asuvat siirtyvät turistikaudeksi rannikon turistikohteisiin ja palaavat talveksi kotikylään, mutta useimpia kyliä asuttavat pääosin vain eläkeläiset. Siksi moni kylä näyttää hiljaiselta. Kreetalla on useita suurehkojakin kyliä, jotka ovat eri syistä autioituneet, eikä asukkaita ole kuin muutama. Tyhjentyneistä kylistä joitakin on siirtynyt uusille omistajille kokonaisena kylänä, ja siitä on ryhdytty sitten uudistamaan ja kunnostamaan rakennuksia vuokra- tai omistuskäyttöön. Kreetalla siis voit asua myös keskellä vanhaa kylää, jossa on kaikki nykyajan mukavuudet. Tien varrelta löytyy yli 300 yrttilajikkeen viljelmä ja kauppa Maravel Garden. Se on käymisen arvoinen paikka, ja jos talviaikana kreetalaiset yrtit ovat päässeet loppumaan, puutarhan verkkokaupasta niitä saa hankittua kätevästi koti-Suomeen. Jaspilin pääkirkon luona on risteys, josta vasemmalle kääntymällä tavoittaa Kreetan yhden kuuluisimmista kukkivista nummista, Gious Kamposin. Etenkin pienet villiorkideat ovat kukkien harrastajien kohteena. Keskustaa lähestyttäessä vasemmalla näkyy vihreä seinämä. Sen taakse kätkeytyy monien tuntema taverna Maria ja Kostas. Mutta se, mistä Spili on tunnettu, on tietenkin vettä altaisiin suoltava leijonanpäärivi. Vuoren sisältä riittää puhdasta vettä ympäri vuoden ja moni käykin täyttämässä juomapullonsa täällä. Samoin myös tavernat hakevat tästä usein kannullisen vettä pöytiin. Spilin kylä on aktiivinen, matkailijoiden suosima ja ympäröivät viljelmät tuottavat toimeentulon monille. Spilin kautta kulkee Kreetan korkeammalle huipulle Psiloriittisille johtava vaihtoehtoinen E4-vaelluspolku. Kedrosvuori on massiivinen liuskekivivuori, joka muodostaa Amarin laaksossa vastakkaisen rinteen Iidavuorelle. Yli 1700 metrin korkeuteen merenpinnasta nousevalla vuorella kasvaa useita endeemisiä lajikkeita. Kedroksen rinteeltä olevat kylät tekivät voimakasta vastarintaa miehittäjille toisen maailmansodan aikana ja joutuivat siksi hävityksen kohteiksi. Ja Kedroksen takana sieltä löytyy yksi Keski-Kreetan upeimmista laaksoista, Amarin laakso. Tämän ajoreittimme kohtaa myös risteyksen,
josta vasemmalle kääntymällä pääsee Amarin laaksoon ja sitä kautta tarvittaessa takaisin kohti Retimnonia. Luonnon kaunis laakso pitää sisällään lukuisia kyliä, viljelmiä, puroja, runsaan kasvuston ja vanhoja oliivipuita. Useiden kylien täplittämä laakso saa kehykset ympäröivistä vuorista. Amarin laakson pohjoislaidalla on pieni Troonoksen kylä, josta käsin koko laakso avautuu etelän suuntaan. Kria Vrisi kylästä pääsee useille 60-metrisille kiipeilyseinämille. Yksi kiipeilykohteista on 100-metrinen Getrosvuoren rinteellä sijaitseva korkea vesiputous. Messaran tasanko on varsinkin läpiajettuna vaikuttava kokonaisuus. Toisaalta reittiä jatkettaessa edessäpäin on muun muassa muinainen Korttysin kaupunki, siellä Tiituksen kappeli ja Euroopan vanhin lakiteksti. Mutta se, mikä Korttysin kaupunkia ja nykypäivän Euroopan unionia yhdistää, on kuvataulu, jonka jokainen EU-parlamentin jäsen saa. Taulussa kuvataan Korttysin kaupunkiin sijoittuvaa mytologiaa, jonka mukaan nimi Eurooppa on mahdollisesti peräisin kreikkalaisen mytologian prinsessa Europesta, jonka härän hahmon ottanut Zeus sieppasi. Ja jos olet tämän tarun sisäistänyt, voit käydä lähellä sijaitsevan Festoksen palatsin raunioilla tuulettamassa ajatuksiasi Messaran tasangon levittäytyessä alapuolellasi.